Tervetuloa tänne Jyväskylään holokaustin 65-vuotisjuhlanäyttelyyn ja samalla tämän näyttelyn 25-vuotisjuhlatilaisuuteen. Vuonna 1982 olin Raamattuopistossa ja meillä oli siellä poikien kanssa ja tyttöjen kanssa tavallaan rukoilla iltasi, että mikä meistä tulee isona. Joku halusi lähetyslentäjäksi, joku lähetystyöntekijäksi, joku pastoriksi ja niin edelleen. Minullakin oli jonkunlainen oma työnäkyni, mutta eräänä päivänä sain ilmestyksen. Ja tämä ilmestys oli semmoinen, että olin semmoisessa luolassa, joka vietti vähän niin kuin alaspäin maan alle. Ja siinä luolassa oli kummallakin puolella seinustella kolmikerroksiset sängyt, pitkät rivit, jossa kaikissa istui hiljaisia ihmisiä. Ja siinä kulkiessani eteenpäin huomasin eräällä miehellä kipan päässä. Siinä tajusin, että nämähän ovat juutalaisia. Siellä oli hyvin hiljasta. Tuli vastaan sairaita, juuri kuolleita ja lukematon määrä ruumisarkkuja. Ja siinä kun kuljin, näin pienen tytön, joka juuri oli kuollut. Minun kävi tätä tyttöä niin sääli, että polvistuin tämän tytön viereen ja rukoilin tämän tytön puolesta. Ja yhtäkkiä tämä tyttö heräsi siitä ylös, nousi istumaan. Ja vieläkin muistan ne ruskeat, isot silmät, jotka onnellisesti loistivat, kun tämä tyttö katsoi minua. Sillä hetkellä siinä luolassa alkoi suuri riemu. Toisen maailmansodan aikana tuhottiin noin 6 miljoonaa juutalaista, joista olen kiertänyt jo 25 vuotta kertomassa kouluille, oppilaille tästä toisen maailmansodan tapahtumista. Ja mitenkä tämmöinen holokausti sitten alkoi Saksassa. Saksa oli hävinnyt ensimmäisen maailmansodan ja Saksassa oli suuri pula-aika. Oli melkein 100% työttömyys ja jokapäiväinen inflaatio oli monta 100%. Siihen aikaan vuonna 1933 Hitler pääsi Saksassa sitten valtaan ja hän rupesi erilaisella propagandalla syyttämään, että juutalaisten on se pula-ajan vika. Ja siihen aikaan niin postikorteissa kerrottiin tästä pula-ajasta, että juutalaiset syövät kaikki ruuan, he vievät kaikki kullan, heissä on syöpäläisiä. Ja tällä tavalla Hitleri kertoi kansalle, että juutalaisten on tämä pula-ajan vika. Tällä tavalla Hitler sai propagandalla Saksan kansankin sitten juutalaisvastaiseksi. Näin hänellä oli mahdollisuus rakentaa muun muassa 300 erilaista työleiriä, johon vietiin näitä juutalaisia työntekoon. Osa näistä leireistä myöhemmin tuli kuolemanleireiksi ja osa
oli semmoisia leirejä, että juutalaisia pidettiin niin kauan niissä pitkään töissä, että he eivät enää jaksaneet tehdä. Ja tämmöiset juutalaiset joutuivat sitten näille kuoleman leireille. Tässä on kuvaelma tämmöisestä vankiparakista. Tämmöisessä vankiparakissa saattoi olla 800-1000 ihmistä. Nämä oli rakennettu paljon pienemmälle ihmismäärälle, mutta niin kuin näette tuolla looseissa, missä oli tarkoitus yksi ihminen nukkuu, niin siellä oli jopa 4 miestä tuommoisessa loosissa. Ja naisia ja lapsia saattoi olla 5-6. Niin sen takia eri parakeissa oli eri määrä ihmisiä, mutta keskimäärin noin 800 ihmistä. Tässä on erikoinen kuva parakin sisältä. Siellä on muun muassa Simon Wiesenthalin kuva tuolla alempana. Ja hänen isänsä, tämä partamies, on siinä samassa loosissa. Simon pysyi hengissä leirillä. Tästäkin parakista suurimmaksi osaksi ihmiset kuolivat, mutta Simon oli semmoinen juoksupoika, mikä teki nopeasti erilaisia asioita, mitä nämä kapot ja vanginvartijat halusivat heidän tekevän. Leirikko vapautui 27.1.45, niin Simon isä kuoli 28. päivä. Ja syynä oli se, että hän oli syönyt liikaa ruokaa. Venäläiset, jotka ensimmäisenä tulivat tälle leirille vapauttamaan näitä vankeja, he eivät käsittäneet, että heille ei saanut antaa ruokaa kuin pieniä määriä. Ja se johtui siitä, että monet olivat vuosia joutuneet elämään pelkällä vesivellillä ja pienellä leipäpalalla. Siellä ihmiset, kun joutuivat sinne leirille, heiltä ajettiin hiukset pois. Ja tässäkin on Maria-tytär, hänen laukkunsa ja numero on tähän käteen tatuoitu. Maria-tyttären historia löytyy sitten noista kirjeistä, joita tuolla myöhemmin näytän. Samoin miehiltä leikattiin hiukset ja näiltä ihmisiltä otettiin pois ihmisarvo. Heille annettiin numero, jonka jälkeen heitä kutsuttiin vain numerolla. Sinne leirille sai lähettää 1 kirjeen kuukaudessa ja pienen ruokapaketin. Ja tuolla vangilla on kirje kädessä. Kirje oli hyvin harvinainen, kun ajattelette, että 6 miljoonaa juutalaista tuhottiin näillä leireillä. Ja siellä Sivilissä ei ollut enää, kuka olisi lähettänyt kirjeitä. Nekin, ketkä olivat vielä vapaudessa, olivat piiloutuneina ja eivät voineet näin kirjeitä usein lähettää. Tuo kirje oli ainut yhdysside ulkomaailmaan. Tuommoinen kirje, kun tuli parakkiin, niin sitä luettiin siellä ihan yleisesti. Monet halusivat tietää, mitä ulkomaailmaan kuuluu.
Ja niin tämmöinen kirje luettiin moneen kertaan sen kuukauden aikana. Se piilotettiin poveen, kun lähdettiin työhön tai ulos järjestäytymään. Ja näin tämä kirje kului hiestä, vedestä ja suuresta lukemisesta niin, ettei niistä jäänyt enää mitään jäljelle. Siksi keskitysleirikirje on hyvin harvinainen. Tämä seuraava kuvaelma kuvaa Varsovan gettoa. Ja tässä kuvaelmassa erikoisin on tuo leipäpaketti, jonka olen löytänyt Tel Avivista eräästä vainojen uhrien huutokaupasta. Hyvin harvinainen, että tuommoinen paketti on säilynyt meidän päiviin saakka. Tuossa paketissa on erikoista, että nämä lapset ovat lähettäneet sen isälleen Mauthausen keskitysleiriin. Ja tuossa paketissa lukee, että tämä sisältää 1 leivän. Mutta siinä oli se erikoisuus, että se lähetettiin näille lapsille takaisin. Ja tähän on merkitty, että vastaanottaja on kuollut keuhkotautiin. Ja saksalaiset oli niin tarkkoja, että kun he kaasutti juutalaisia tällä kaasulla, Syklan B-myrkyllä, he merkitsivät luetteloihin, että vanki on kuollut keuhkotautikuolemaan. Ja todellisuudessa keuhkosairauksiin ne kuolivat, kun saivat Syklon B-myrkkyä. Tässä kuvaelmassa on vielä erikoista tuo kuva. Se on ehkä kaikista eniten kuvattu valokuva toisen maailmansodan loputtua. Siinä eräs komentaja lähettää Hitlerille valokuvakirjan, jossa hän ilmoittaa, että Varsova on tuhottu. Ja tämä kuva oli siinä kannessa, siinä kirjassa. Tuossa seisoo tuommoinen poika. Se on ollut tuossa kuvassa mukana, mutta olen tietokoneella ottanut sen pois siitä ja laittanut sen nukkena tuohon eteen seisomaan. Tämä kuva kertoo semmoisen historian, että juutalaisille kerrottiin, että tästä Varsovan geton ulkopuolella olevasta hotellista sai ostaa itselleen matkalipun ja viisumin Yhdysvaltoihin, jos oli tarpeeksi rahaa. Ja niin monet rikkaat juutalaiset, jotka olivat piiloutuneita, tavaratalon johtajat, professorit, opettajat, tulivat tähän hotelliin ja ostivat tosissaan itsensä vapaaksi. Heille annettiin matkalippu, viisumi ja he saivat ottaa muun muassa tuon Daavidin tähden pois rinnastaan ja heille tultiin ilmoittaa, että olette nyt vapaita. Mutta kun he tulivat tuolta hotelli Polanskin porttikongista ulos, niin siellä olikin SS-miehet odottamassa ja heille huudetaan kädet ylös. Ja kaikki nämä ihmiset joutuivat suoraan kaasutettavaksi lähimpään keskitysleiriin. Muun muassa tämä poika joutui siihen ryhmään, mutta sillä hetkellä oli justiin lastenhoitajasta puutetta ja tämä poika pääsi sitten lasten sairasosastolle töihin ja näin säästyi sodan loppuun saakka hengissä. Kaikki muut tuossa olevat ihmiset kuolivat. Muun muassa sotilaat saivat kuolemantuomion sitten sodan loputtua. Tämän pojan nimi on Zvi Nussbaum.
Hän oli yksi niistä Exodus-laivan matkustajista, lapsimatkustajista, jotka pääsivät Kyproksen leiriltä sitten muuttamaan Israeliin. Ja hän oli lapsisotilaana Israelin itsenäisyystaisteluissa. Myöhemmin sitten hän muutti Yhdysvaltoihin. Hänellä oli koko suku kuollut siellä keskitysleirillä, että hän oli ihan yksin. Hän muutti Yhdysvaltoihin ja luki itsensä korva-, nenä- ja kurkkulääkäriksi. Ja hän meni siellä Yhdysvalloissa naimisiin, sai 7 tytärtä. Ja nämä tyttäret saivat paljon lapsia. Ja nykyään Svillä on monessa sukupolvessa jo suuri suku. Näillä gettoalueilla ja keskitysleireillä kuoli noin 1,5 miljoonaa alle 12-vuotiaista lasta. Tämä sotilas, joka seisoo tuossa takana ja osoittaa tätä Sviitä konepistoolilla, on nimeltään Josef Plötz, saksalainen moottoripyöräpoliisi, joka oli viemässä tätä kirjasta muun muassa Hitlerille. Ja hänet hirtettiin sodan jälkeen sen takia, kun hän vei näitä ihmisiä sinne keskitysleiriin. Keskitysleirillä hän kuoli noin 1,5 miljoonaa alle 12-vuotiaista lasta, mutta siellä syntyikin lapsia. Toiset olivat raskaana, kun joutuivat sinne leirille, ja toiset oli ihan siellä tavanneet toisensa jollakin tavalla, ja näin siellä syntyi lapsia. Muun muassa siellä vankiparakeissa, kun joku synnytti salaa lapsen, niin sitä piiloteltiin pitkää aikaa. Se nukkui vuorotellen eri sängyissä, että se sai elää. Mutta suurimmaksi osaksi lopusta ne kumminkin sitten kuoli ja heidät tapettiin, jos he eivät muuten kuolleet. Silloin kun keskitysleiri perustettiin noin 38-40, niin vangeilla oli vielä tämmöinen numerolaatta, missä oli vangin numero. Tässäkin on Auschwitzin keskitysleirin numerolaatta 307. Ja eräässä historian kirjassa Viinin alkusoitto kerrotaan eräästä rapista, joka joutui tähän samaan parakkiin, että siinä oli 337 oli se numero hänellä. Ja he keskustelevat tästä numerolaatasta siinä kirjan sivuilla. Mutta kaikissa näissä leireissä oli aluksi näitä numerolaattoja, mutta sitten kun sota syttyi Venäjää vastaan, niin kaikki metalli tarvittiin sotatarviketeollisuuteen, ja sen jälkeen ruvettiin tatuoimaan se numero vangin käteen. Ja niin kauan tatuoitiin, kunnes tuli vuosi 1944 loppupuoli, niin niitä vankeja tuli niin paljon eri puolilta, ettei enää keritty edes tatuoimaan. Merkittiin vain selkään musteella, että se on laskettu. Mutta vuoteen 1944 saakka jokainen keskitysleirivanki numeroitiin ja siitä tehtiin luetteloja. Niitä luetteloita on löydetty tänäkin päivänä.
erilaisista paikoista piilotettuna. Tässä on yksi semmoinen erikoisuus, tämä suikka. Siinä suikan kokardissa on pääkallon kuva. Ja näitä ihmisiä sanottiin SS-pääkalloyksiköksi. Heistä tehtiin vanginvartijoita. He olivat entisiä kuritushuonevankeja ja muuten raakoja ihmisiä, jotka saivat vankilasta sitten vapauden, jos he menevät tänne leirille vartijoiksi. Ja heille annettiin muun muassa valta tappaa ilman rangaistusta. Ja pienemmästäkin syystä he saattoivat tappaa vangin siellä leirillä. Silloin 38-40 siellä oli vielä leipäkorttia. Keskitysleireillä oli oma raha. Eri leirillä oli erilaisia rahoja, jolla sai ostaa sieltä leirin kanttiinista jotakin. Tässä on tämmöinen kiveen maalattu kissa. Täällä Suomessahan elää vielä 3 tämmöistä keskitysleirivankia, jotka lapsena on ollut keskitysleirillä. Ja eräs näistä vangeista lahjoitti minulle tämän kissan kuvan. Ja siellä on vuosiluku ja hänen nimensä tuolla takana. Ja sanoi, että tämmöiset leikkikalut heillä oli siellä keskitysleirillä. Yleensä nämä maalaukset tehtiin tuhkalla ja verellä ja muulla itse keksityllä maalilla. Tässä kirjeiden alla on tämmöisiä kuvia, jossa kuvataan, miten eri puolilta Eurooppaa kerättiin juutalaisia ja tuotiin muun muassa Auschwitz-Birkenaun leirille. Tässä on Birkenaun leirin portti sisäpuolelta kuvattu ja junat ajoivat sinne leirialueelle. Ja siellä tyhjennettiin nämä junat ja täällä sitten eriteltiin miehet omaan riviin, naiset omaan riviin, josta sitten valittiin semmoiset hyväkuntoiset, riskit ihmiset työhön sinne Auschwitzin alueella oleville tehdasalueille. Auschwitzissa oli 3 eri leiriä. Oli Auschwitz 1 ja sitten tämä Birkenaun leiri, mikä oli kuolemanleiri. Ja sitten oli Monodowskin leiri, joka oli pääasiassa työleiri. Saksalaiset käyttivät siellä näitä juutalaisia ilmaisena työvoimana. Aina kun ihmisiä tuli, niin naiset ja lapset joutuivat heti kaasutettavaksi ja vanhemmat ihmiset ja semmoiset ei-työkuntoiset joutuivat suoraan sinne kaasutettavaksi. Ihmiset, kun oli matkustanut leireille monta kertaa viikonkin jostakin päin Eurooppaa, niin siellä ei ollut käymälöitä näissä härkävaunuissa, vaan he joutuivat tekemään tarpeensa housuihin. Ja siksi kun he tulivat tänne leirille, heille ilmoitettiin, että kuka haluaa päästä suihkuun, niin on mahdollisuus nyt päästä. No kaikki halusivat heti suihkuun. Sinne ihmiset vietiin suihkuhuoneeseen ja he odottivat sieltä vettä, mutta sieltä ei tullutkaan vettä, vaan syklon B-myrkkyä, joka sitten tappoi heidät välittömästi. Sen jälkeen vangit poltettiin ja he hävisivät
olemattomiin. Vieläkin kun kulkee Birkenaun leirillä, siellä on semmoisia alueita, jossa on niin kuin tuhkapitoista maata. Näissä ei kasva mitään. Ja siellä on se sama haju, joka oli siihen aikaan, kun ihmisiä poltettiin. Tässäkin näyttelyssä on tämmöisen erään uunin arinakivi. Silloin kun hain sen Birkenaun leiriltä, niin siinä oli semmoinen rasvainen kuoleman haju. Nyt se haju on jo sitten kadonnut tästäkin tiilestä. Niin kuin kerroin tuossa Parakin kohdalla, tämmöinen kirje oli hyvin harvinainen, kun ei ollut siellä siviilissä, kuka olisi enää kirjoittanut. Miljoonat juutalaiset oli jo keskitysleirillä ja nekin, jotka olivat vapaudessa, olivat piiloutuneena. Mutta tässä on näitä kirjeitä, joita olen löytänyt eri puolilta maailmaa, pääasiassa saksalaisista, israelilaisista ja venäläisistä puolalaisista huutokaupoista. Näissä kirjeissä kerrotaan erilaisia ihmistarinoita. Siellä on kirje, jossa äiti tiedustelee keskitysleirin komentajalta, onko mahdollisesti hänen poikansa sillä leirillä ja koska hän pääsee vapaaksi. Tämä äiti ei tiennyt, että näiltä leireiltä ei koskaan pääse vapaaksi. Siellä nuori mies kirjoittaa vaimolleen, olen päässyt onnellisesti tänne leirille. Täällä saa kaikkia, ole huoleton. Mutta se kertoo myöskin rakkaudesta ja ikävästä. Kirjeen lopussa lukee kumminkin, voisitko lähettää kuukaudessa 1 leivän. Se tarkoitti sitä, että sieltä ei saanutkaan kaikkia niin kuin se kirje alkoi. Siellä Maria-niminen tyttö kirjoittaa äitilleen Prahaan, olen ollut tällä leirillä tänään 4 vuotta, pääsenköhän koskaan vapaaksi. Tämä Maria-tytär ei päässyt Auschwitzin leiriltä koskaan vapaaksi. Suomessahan oli noin 250 juutalaispakolaista, jotka olivat hakeneet ennen sotaa jo turvapaikkaa Suomesta ja saaneetkin sen. Mutta kun saksalaiset sitten tulivat auttamaan Suomea, niin nämä turvapaikanhakijat kerättiin erilaisiin Suomessa oleviin leireihin. Näitä oli muun muassa Suursaari ja Sallan alueen leiri. Ja eräänä päivänä sitten heitä ruvettiin keräämään lähetettäväksi Saksaan. Oli tämmöiset miehet kuin sisäministeri Toivo Horelli ja valtiollisen poliisin päällikkö Arno Anton, jotka olivat hyvin natsimielisiä ihmisiä. He olivat luvanneet ystävilleen, että he lähettävät nämä juutalaispakolaiset Saksaan. Ja niin he saivat lähetettyä jonkun verran. Tässä on luettelo näistä ihmisistä, jotka lähetettiin sinne Saksaan. Tässä on muun muassa kuolemanlaiva, jolla näitä vankeja sitten vietiin Hangosta Tallinnaan. Abraham Stiller, siihen aikaan juutalaisen seurakunnan semmoinen asiamies, oli ottanut nämä
pakolaisjuutalaiset niin kuin hoitoonsa ja hän ilmoitti muun muassa Sylvi Kyllikki Kilvelle ja K.A. Fagerholmille ja Väinö Tannerille ja Mannerheimille, että tämmöinen juutalaisten salaa vieminen olisi nyt menossa. Ja kerrotaan, että Mannerheimi oli kieltänyt lähettämästä näitä juutalaisia Saksaan. Hitleri kun pyysi kaikkia juutalaisia, että ne lähetettäisiin Saksaan, niin Mannerheim sanoi, että vain hänen kuolleen ruumiinsa yli, että täällä ei ole juutalaisia, vaan suomalaisia nämä ihmiset. Lammin Porraskoskella on talo, jossa muun muassa Tampereen tuomiokirkon eräs kappalainen asui hänen kotitalonsa. He majoittivat juutalaispakolaisia toisen maailmansodan aikana siellä omassa talossaan. Ja sieltä on kotoisin nämä kirjeet ja kortit, joissa osoitteena on Peltosen talo, Lammin Porraskoski. Eräänä päivänä liikkeeseeni Tampereella tuli nuori pariskunta, joka kauppasi tämmöistä bussillista vanhoja kirjeitä ja kortteja. Ja filatelistina katsoin, että eivät nämä ole minkään arvoisia. Niissä oli vesivahinkoja ja ne oli vähän tommosia sottaisia. He pyysivät semmoista summaa, että en suostunut sitä maksaa. Mutta he eivät jättäneet minua rauhaan, vaan tulivat päivällä uudestaan, seuraavana päivänä uudestaan. Ja sitten tehtiin näistä vaihtokauppa näistä kirjeistä ja korteista. Ja heitin tämän laukun sitten varastooni, josta kummisetäni myöhemmin tämän laukun löysi. Ja hän hyvänä saksan kielen taitoisena sanoi, että tässähän on sota-aikainen historia juutalaispakolaisten kohtalosta Suomessa. Ja niin rupesimme tutkimaan tätä laukun sisältöä ja löysimme sieltä suuren kirjeenvaihdon. Muun muassa Simon Krunswein oli viiniläinen Itävallasta, joka oli siinä kirjeenvaihdossa äitinsä, vaimonsa ja tyttärensä kanssa. Ja Simon oli ensiksi kirjeenvaihdossa sillä että he olivat siellä Itävallassa vapaana. Jonkun puolen vuoden päästä he olivat jo kerätty semmoisiin keräilyleireihin. Vuoden päästä he olivat jo keskitysleirillä. Ja he olivat saaneet Yhdysvalloista kutsun saapua Yhdysvaltoihin. Ja heillä oli viisumit ja matkaliput ja kaikki valmiina. Ja he ihmettelivät, kuinka he eivät pääse silti muuttamaan sieltä sinne pois sieltä leiriltä. Mutta loppujen lopuksi viimeisessä kirjeessä lukee, että rakas Simon, seuraavan kerran tapaamme taivaassa. Tässä on kuva tästä Abraham Stilleristä. Hän on nykyisen juutalaisen seurakunnan puheenjohtajan setä, joka on kirjoittanut muun muassa kirjan
setä Stiller. Ja siinä tämä historia on oikein hyvin kirjoitettuna. Näytin tuossa alussa näitä numerolaattoja. Ja tästä yhdestä numerolaatasta tuli mieleen Wienin alkusoitto-niminen historiallinen kirja, jossa kerrotaan tästä numerolaatasta ja näistä Wienin filharmonikoista, jotka joutuivat keskitysleirille. Ja yli puolet Wienin filharmonikoista oli juutalaisia. Ja tässä on osittain aitoja esineitä niiden orkesterista. Ja he joutuivat siellä keskitysleirillä soittamaan sitten kaiken päivää, kaikissa juhlissa illalla, mitä saksalaiset pitivät, ja muun muassa semmoisissa tilaisuuksissa, kun juutalaisia vietiin teloitettavaksi, heitä vietiin orkesterin tahdissa sinne teloituspaikalle. Tässä on kuvia erilaisista orkesterista, viulisteista, torvisoittokunnista ja tämä yksi numerolaatta sai minut keräämään näitä esineitä. Ja tuo yksi torvi oli ensimmäinen, jonka löysin sitten Saksasta, joka on ollut ennen orkesterin soittimena. Tässä on tämmöinen perinteinen laukku. Ihmiset kun kerättiin sieltä omista kotipaikoiltaan ja ketoista, niin heille luvattiin aluksi, että he menevät vain työhön. Ja niin monet miehet, jotka lähtivät työhön, ottivat ne välttämättömät tavaransa mukaan. Ja siihen kuului rukousviitta, rukousnauhat, kipa, raamattu ja ehkä omaisen valokuvat ja juhlatilaisuuteen tämä 9-haarainen kynttilänjalka, sapattikynttilikkä. Israelin valtio perustettiin ja keskitysleirin aika oli loppunut. Israel sai YK:n päätöksellä julistaa itsensä itsenäiseksi 14.5.1948. Niin kuin tuossa valokuvassa on itsenäisyysjulistus. Ja tässä on tämä julistusteksti. Samaan aikaan Israelin lippu sai virallisen muodon. Aikaisemmin se oli ollut rukousviitta, jossa oli keskellä Daavidin tähti. Siinä on juutalaisia Jumalan palvelusvälineitä, ehtoollisviiniä ja toorarulla ja rukousviitta, kipa ja rukousnauhat, niin kuin juutalaisilla on tänäkin päivänä. Ja mikä tärkeintä, menora, joka on tässä toisella puolella. Tämä menoran historia johtuu siitä, että Abraham Stillerillä oli Otto-poika. Ja hänen Otto-pojallaan on tämmöinen metallitakomo, missä hän tekee erilaisia metalliesineitä.
ja menin kysymään häneltä, että tekisikö hän minulle ohkosen rungon tämmöisestä menorasta ja piirsin hänelle mallin siitä. Ja niin hän teki. Ja tämä menora on muuten rakennettu selluloosasta. Se on tavallaan puuta. Mutta myöhemmin kun menin hakemaan sitä menoran runkoa siltä Jousitakojalta, niin hän kysyi, mihinkä minä sitä tarvitsen. Ja niin hän kertoi minulle, että hän on Abraham Stillerin Otto-poika. Että Jumala johdatti minut ainoaan paikkaan, josta tämmöisen rungon olisin voinut tehdä sillain, että rungon tekijä oli asiantuntija. Siellä Jerusalemissa on vainojen muistoalue Yad Vashem, jossa on muistettu näitä 6 miljoonaa juutalaista, jotka tuhoutui siellä keskitysleireille ja toisen maailmansodan aikana Hitlerin ja natsien toimesta. Ja tässä on lueteltu nämä maat, jotka luovutti juutalaisia sinne Saksan keskitysleireille. Siellä on erilaisia lukuja, mutta kaiken kaikkiaan 6 miljoonaa. Siellä on muun muassa Liettua, Neuvostoliitto 1 500 000, Norja 900, Tanska 50. Haluaisin erityisesti tuosta Tanskasta mainita, koska se liittyy vähän minunkin elämääni. Olen itse karjalainen sotapakolainen. Jouduin lähtemään viimeiseltä asuinpaikalta Viipurista ihan viime tingassa. Mutta siellä Malmössä Tanskan rajalla, kun asuin, niin sain siellä uudet vanhemmat. Ja nämä vanhemmat auttoivat näitä Tanskan juutalaisia sitten Ruotsin puolella. Heitä tuli laivoilla, veneillä, jopa uiden jonkun pelastusrenkaan avulla Ruotsin puolelle. Ja näin Hitleri ja saksalaiset eivät löytäneet sitten Tanskasta kuin 50 juutalaista. Tanskan kuninkaalta muun muassa pyydettiin, että hän luovuttaisi kaikki nämä juutalaiset Saksaan ja merkiksi juutalaisten on laitettava rintaansa Daavidin tähti. Seuraavana aamuna, kun kuningas lähti ulos ratsastamaan, hänen rinnassaan oli Daavidin tähti. Ja vähän myöhemmin samana päivänä useimmat tanskalaiset laittoivat Daavidin tähden rintaansa. Ja näin natsimieliset tanskalaiset eivät löytäneet kuin 50 juutalaista. Tässä kuvataan myöskin, mitä jäi jäljelle 6 miljoonasta juutalaisesta. Ehkä vain muisto. Mutta siellä on hiuksia, silmälasia, lapsen kenkä, vähän lapsen vaatteita, nimi, ehkä vain muisto. Tämä jäi näistä lapsista jäljelle. Pääministeri Lipposen aikana Suomen opetushallitus otti tämän asian koulujen oppiaineeksi ja niin siitä kirjoitettiin oikein oppikirja,
jonka nimi on Kertokaa siitä lapsillenne. Kirja juutalaisten joukkotuhosta Euroopassa 33-45. Ja tämän kirjan ja tämän näyttelyn ohjeena on Raamatusta, Joelin kirjasta, sen ensimmäisestä luvusta 2 jaetta. Onko tällaista tapahtunut teidän päivinänne, taikka teidän isienne päivinä? Kertokaa siitä lapsillenne, kertokoot he omille lapsilleen ja lapsenlapset seuraavalle sukupolvelle. Tämän kirjaohjenuorana 10 000 koululaiset tämän 25 vuoden aikana ovat nähneet tämän näyttelyn ja kuulleet tämän kertomuksen juutalaisen joukkotuhosta toisen maailmansodan aikana.